Tervehdys! Se olisi sitten niin kuin perjantai ja 13. päivä, mikä voisikaan mennä pieleen, paitsi sää. Tässä oli pari päivää sitten ihan rapsakka lumisade vielä ja nyt on sadellut vettä ja loskaa piisaa. Otsikon tekijöiltä voisi toivoa tietysti aina pientä malttia tämän lumi-infernon keskellä, kun tiedetään, että inverno tai invierno on italiaksi, espanjaksi ja portugaliksi talvi. Ja mitäs jos seuraavan myräkän tullessa koittaisi sellaista rapsakkaa otsikkoa, kun että lumitalvi koettelee meitä. Vaalikevään puheenjohtajat, tentit tai paneelit alkoivat tällä viikolla ja ainakin itseni ja ehkä monen muunkin on päässyt yllättämään, että niitähän näyttää olevan joka päivä. Että vähän pienempikin tahti ehkä tässä vaiheessa vielä riittäisi. No, tämä ehkä selittää sitä, miksi Ilta-Sanomat markkinoi omaa tenttiään jo etukäteen otsikolla Raaka taistelu alkaa. Ehkä siinä tarkoitettiinkin katsojien tai äänestäjien tai politiikan suurkuluttajien niin sanottua resilienssiä, eli sietokykyä. No, hallituspohjaspekulaatiotkin alkoivat saman tien, ja jos tätä vauhtia rakennellaan hallituspohjaa, niin voi olla, että helmikuussa meillä ei enää ole kuin joukko suuria puolueita, jotka ilmoittavat menevänsä hallitukseen, vain jos saavat ehdottoman enemmistön. Ja ehkä joku pienempi puolue, joka ilmoittaa, että ei mene hallitukseen kenenkään kanssa ja missään oloissa. Onneksi yksi asia on sentään ennallaan, kun nettikommentteja lukee, niin jokaisella siellä se oma suosikki pärjäsi tietenkin parhaiten ja se inhokki kaikista huonoiten. Ja vaalitäkyjäkin jo heitellään tässä. Valtiovarainministeri, keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko väläytti jo asuntolainojen korkovähennyksen palauttamista. Ja tämä on varmaan mukava uutinen niille, jotka ovat 10 vuotta rakentaneet taloudenpitonsa sen varaan, että se poistui tässä vuodenvaihteessa. Mutta jos sitä rahaa nyt kerran on, niin miksei kokeilta sellaista, että annetaan kaikille semmoinen yleinen tuloveron alennus, niin siitä pääsevät nauttimaan jopa vuokralaiset. No, lopuksi ulkomailta. Brasiliassa oli sitten ihan pakko yrittää vallankaappausta ihan Amerikan malliin, vaikka tämä mellakoitsijoiden sankari, entinen presidentti Jair Bolsonaro, jostain syystä mamuilee Yhdysvalloissa. Väkisinkin tuli mieleen, että on pakko olla lähtöjänsä niitä Tampereen Teiskon Maisansalon Bolsonaroja. Et ei muuta kuin sinne Bolsontielle terveisiä, että älkää nyt mellakoiko siellä Maisansalossa ihan tolkuttomasti.